No niin, tervehdys katsojat ja tää, tervetuloa uuden videon pariin taas tänne. Mä kokeilin tätä painoa mitata ja olihan se, sen pitkään aikaa mitannut, mutta se oli kilon tippunut taas tässä, olisiko se nyt jossain niinku viikon aikana. Niin 145 oli ja 146 oli. Tuo on tietenkin oikeaan suuntaan menossa ja tää taas lähtee käymään varmaan tänään jossain vaiheessa lenkkiin. Otetaan siitä semmonen jonkunlainen kooste sitten, mutta hyvin menee painon laskuhommat tässä. Tietysti 1 kilo on aika vähän, mutta kokeillaan taas vähän sitä ruokavaliota katsoa sitten. Voisin jossain vaiheessa tehdä vähän koostetta siitä, mitä mä syön päivisin, niin myös semmoista, mutta joo, palataan asiaan taas vaikka lenkin aikana sitten, jos mä teen videota siitä, että mä otan vaikka semmoisen jonkun koosteen sen vähän pidemmältä sitten tää puolesta välistä ja sitten loppuosasta, mitä on mennyt lenkkiin. Joo, ihan hyvin menee. Mutta ei se haittaa, hyvinhän se pitää mennä. Joo, okei, palataan asiaan taas.